Jaha, sit ois taas pari viikkoa viime käynnistä. Aki on ottaa vääntänyt täällä taas kauheesti. Mennään katsomaan mitä se on saanut aikaiseksi. Se olisi vähän niinku viimeistelty itse asiassa. Viimeiset sliceit tuli vedettyä tosta noin ja voitais vähän katsoa, kun mulla tuli semmonen fiilis, että mä haluaisin ehkä kattoa ikkuna. Ja tota, viimeis jäätiin siihen, kun alettiin tekee kattoa, hakattiin vähän matskua pois, mutta se meni vähän liian pitkälle. Ja mä otin nyt vähän tota, noin, kevyemmät vehkeet tähän ja niin voitais vähän paneutua ja katsoa siitä, mitä nyt on saatu aikaa auton katolle. Et saatu vähän ulkonäköseikkaa sinne. Tuliko sinne tota, noin, kattoluukku vai mitä tuli tehtyä? Ja paneudutaan siihen tässä jaksossa. Pidä kaikki on näitä tähtitaivas kattoo joku, niitähän joka tunnin on, joo. Siikilläkin siinä. Joo. Ei nyt semmoista haluttu, kun niitä kaikilla taviksi, niin joo. Vähän tämmöistä muuta. Tää on tähden lentokatto. Okei, mä yritän yksin jotain, katsotaan mitä tulee. Joku siinä on tuo raita, niin se on tähden lento. Jeesus sentä. No niin. Okei. Okay. Jes, eli muutama sananen katosta. Eli menneellä kaudella nyt niin auton katto saa aika paljon kyselyä, että siellä oli tämmönen tähdenlentoverkkokatto oli tässä keskellä ja aika paljon tuli kyselyä, että mikä juju siinä on ja mikä liian ja tota mä rupesin vähän miettimään sitä juttua, että tää oli aika nähty idea, että kaikilla on tämän näköisiä kattoja autossa. Yhdessä ralliauto pökätissä vähän saman tyylistä. Niin mä päädyin purkaa sen idean pois. Eli se ei enää ollutkaan kauhean hauska idea. Ja yhdessä jaksossa jäähtiin siihen, kun mä rupesin poistamaan bitumeja katosta pois. Ja mä totesin siinä aika nopeasti, että liian iso työ. En mä jaksa koko autoa kaapia. Sitten mä mietin, että tästä tehdään jotain muuta. Ja sitten mä ajattelin, että verhoillaan katto eri matskulla kokonaan. Eli tähän saadaan paljon paremmin tarttumaan sitten seuraavaksi. Mä näytän kohta, mitä on tehty tuonne tuommoista logot kattoon. Niin tässä oli tätä matskua samaa alkantaraa, mikä oli. Niin mä lähetin osat takas hifiksille, että ei kelpaa. Mä haluan tällä kertaa nahkaa. Ja vaan sen takia, koska mä voin. Ja tota, sieltä tuli takas sitten ja kaveri Matti toi varovasti autolla ajaen ojien kautta tänne näin mulle tätä näin, niin paneelit. Ja onneksi paneelit säilyi ehjänä, mutta auto ei. Se on kaikkein tärkein. Kiitos Matille siitä. Ja auto, sitten kun nämä sivun kyljet oli tehty, vaihdettu tätä näin, materiaali toisenlaiseksi, miellyttää silmää paljon paremmin. Jäi auki tämä keskiosa edelleen. Eli mulla oli siellä verkko ja se oli liian tylsä. Ja nyt mä ajattelin, että leikitään tätä noin polykarbonaatin kanssa. Eli mä oon leikkinyt auton kanssa nyt pleksiä edessä ja takana jne. Ja mä ajattelin vaihtaa materiaalia 2 mm polykarbonaattiin. Eli autokatto on nyt keskiosat 2 mm polykarbonaattia. Ja autokattoon on tehty puurimotukset, mistä tää tulee 4 kohtaa tarranauhalla kiinni. Eli tää auton katto on irrotettavissa. Ja tota, se on 4Connectin tämmöisellä liimapintaisella tarranauhalla on painettu tonne kattoon ja pitääkö tauti. Eli sieltä menee 4 tarranauhaa ja sit se on painettu suoraan näitä puu tota noin, koolauksia niin sanotusti vasten. Ja se on aika jees. Et, tota, se pysyy sillä ja sitten ulkonäkö. Elikkä kirkas pleksi itsessään näyttäisi kaikki noi vaimennusainematot ja sitten ne koolaukset siellä. Se ei ollut kauhean kiva idea. Sitten eräs tyyppi tuolta jostain Lapin perukoilta niin keksi hieno idea, että teippauta se mustaksi. Tai teippaa se mustaksi.
Eli siellä on käytetty tällaista mustaa teippiä, millä on pinnotettu 2 mm polykarbonaatti, ja sitten sinne on leikattu valoja varten pienet soirot auki, minkä takana on sitten tämmöinen savulasityylinen teippaus, mitä kautta sitten tulee valot. Ja näistä teippauksista niin kiittäminen on Matti Vaittista, eli hän tuli ja puuhas systeemit ja teippasi tuossa pöydällä ja jeesas siinä hommassa. Ja teippari tuli ja meni ja hoiti homman tyylikkäästi ja nopeasti. Ja kiitoksia paljon avusta, saatiin vähän asennusapua siinä. Ja tota noin. Mä vaan ajoin kokista vieressä ja katselin, kun äijä teippailee, niin mikäs siinä. Tuli hyvää jälkeä ja tuli paljon siistimpi sitten, kun tuota aikaisempi oli. Ja vähän laadukkaampi. Sitten, koska mä sanoin, että se katto oli liian tylsä, niin tota, mä halusin silloin logot sinne sitten kattoon. Eli aikaisemmin mulla oli kans, mutta tota, se ei ollut riittävän siisti. Niin ihan tämmönen, tämän nimi on Duplicolor, eikä tää on ihan tota noin niin Bauhaus-kamaa. Niin tän auton kattoon, täällä näkyy tämmöstä Respect Music logot täällä molemmin puolin. Ne on vedetty sapluunan kanssa kattoon vasten. Ja sitten ihan vaan spraymaalilla tota noin, niin sprayettu sen sapluunan läpi. Se hopean maali tarttuu sit kivasti siihen nahkaan. Niin saadaan tämmönen kiva viimeistelty vaikutelma siitä sitten, siitä tyylistä, että saadaan se teema myös sinne kattoon. Okei, katso vaan kattoon, että ne sapluunat on oikein päin. Puhuta äkkiä kattoon tulee vasemman puoleen ja sitten oikean puoleen niin kätinen teksti. Niin se tarkoittaisi taas sitä, että kaivetaan taas lompakkoa ja lähetetään osat uudestaan verhoiluun. Mutta tällä kertaa, koska ammattilaisia ollaan, niin semmoista ei tapahtunut. Logot onnistui hyvin, verhous onnistui hyvin, teippaus onnistui hyvin. Kaikki ne onnistui sen takia hyvin, koska mä en itse tehnyt niitä ollenkaan. Tota, tyypillinen kuvio. Eli tein itse ja säästin, jäi pois tällä kertaa. Et semmonen katto tuli tällä kertaa tehty, et en tiedä, toivottavasti tykkäätte. Jes, eli voitais muutama sananen tota noin, niin vaihtaa siitä, että mitä on tehty muutoksia finaaleiden jälkeen. Eli suuri ongelma oli pieni se, että mideistä ei saatu riittävästi tota noin, toistoa tulemaan riittävän alas. Eli pieni ongelma tuli siinä, totta kai kun subin joudut nostaa tasoa, niin se vaikuttaa moneen juttuun, jos mideille ei päästä riittävän alas ja eikä riittävästi energiaa. Niin i-gruppi pisti pienen setin tulemaan erilaisia midbassoja ja sitten aloitettiin testioperaatio. Eli finaaleissa tällä kaudella itse asiassa koko kausi kilpailtiin tota Ground Zeron Plutonium-sarjan midbassoilla. Ja sitten tuli testiin Nuklearin Ground Zeron midit ja sitten tuli Uraniumin midbassot. Ja tota, tuli ihan mielenkiintoiset setit sitten, koska nyt puhutaan sitten, että edullinen sarja ja hieman arvokkaampi ja kohtuullisen arvokas sarja. Oli kiva verrata sitten vähän, että mitä saadaan vähän edullisemmalla ja sitten keskihintaisella elementillä. Ei mitään muuta kuin elementit autoon kiinni ja kuuntelut siihen, aina sama proseduuri, samat biisit, sama arvio aina samoista biiseistä ja totta kai mittarilla katsottuna, että mitä vasten näyttää, mihin mikäkin elementti menee ja jne. Ja siitä oli sitten hyvin selkeä vaihtoehto näistä kolmea kun vertas, niin ei ollut mitään muuta sanottavaa kuin, että nukleaarit oli ehdottomasti minun autoa paljon paremmat. Eli toisto meni huomattavasti alemmas kuin tota noin, niin plutoniumeilla ja paljon voimakkaampi soundi. Eli nyt saatiin sitä energiaa siihen midbassoon, saatiin kontrabassoon semmoista seurattavuutta ja tota noin, niin siitä kun kontrabasso kun vedetään kieltä, niin sä kuulet sen paljon paremmin, koska se toistaa vaan yksinkertaisesti sen toiston dynamiikkaa niin paljon parempi sitten. Ja nämä on aina sellaisia asioita, että kallein ei aina välttämättä ole se kaikkein paras. Eli hyvä kokeilla autoon sitten vähän eri vaihtoehtoja. Et totta kai kokeilu maksaa, mutta aina kun näitä ostaa, niin näissä saa aina omansa sitten yleensä pois. Tai jollei omiansa, niin aina pienellä tappiolla sitten myy eteenpäin. Niin. Mutta kokeilu todellakin kannattaa. Älkää jääkö siihen yhteen elementtiin välttämättä, vaan kokeilkaa rohkeasti eri settejä. Jokainen auto on erilainen, kotelo on erilainen, asennustyyppi on erilainen. Mutta tällä kertaa nyt mennään Ground Zero Nuklearilla ja katsotaan mitä tapahtuu sitten taas. Tulkaa kuuntelemaan autoa jossain kisoissa tai missä ikinä törmäilkään, niin päästä kertoa oman mielipiteenne siitä asiasta.
auton pääakusta muutama sananen. Eli nyt on nämä pienet lapsukset otettu pois, eli aikaisemmin oli vähän tehty sillä remmeillä vedetty akku kiinni. Ja se ei ollut mun mielestä kauhean kiva juttu oikein, eikä sopinut auton teemaan kauhean nätisti, että remmeillä kiinnitellään mitään. Mutta nyt on autoakku 55 amperin optima, on vedetty auton runkoon ensin alumiinilevy, pultattu niittimuttereilla ja siihen levy on vedetty akku kiinni. Akun päälle on laitettu kansi ja koko homma on tuettu sillä tapaa, että sääntöjen mukaisesti, että pysyy kiinni, täyttää säännöt. Eli idea on se, että akun napoihin mihinkään ei saa päästä sormilla koskemaan täältä. Ja tässä tapauksessa oli helppo homma niin sanotusti se, että mä tein akun päälle kokonaan suoraan kotelon. Eli kotelo on helppo irrottaa, 3 ruuvia auki ja silloin päästään akun kenkiin käsiksi. Ja nyt kun puhutaan Emman säännöistä, niin on tärkeä se, että auton sulakkeen täytyy pystyä vaihtamaan, olikohan se 3 minuutin säännön mukaan. Niin tässä tapauksessa, että jos tapahtuisi jotain, niin etuakku on hyvin simppeli irrottaa taka-akusta aivan automaattisulake painamalla nappia. Yksi painallus ja auton etuakku on irrotettu kokonaan auton taka-akkujen järjestelmästä. No sitten jos halutaan taka-akut irti, niin otetaan kansi 3 ruuvilla pois ja silloin päästään käsiksi sitten siellä oleviin napoihin. Tämä oli tämmöinen pieni lisä ja parantelu, mitä nyt tuli tehtyä sitten tähän settiin. Nämä on ollut vähän semmoisia aikaisemmin, että mulla on ollut täällä yksi ylimääräinen kaapeli, minkä mä nyt otin pois, koska sitä ei enää tarvita ollenkaan, koska on 275 amperia akkuu tuolla takana, niin ei tarvita enää tuplavetoa sitten edestä taakse. Ja saatu johtosalaattiin vähän pienemmäksi. Samalla tuli uusittua maadotukset. Eli yhdessä jaksossa oli pieni laturin vinkuna, huomattiin, tai yksi tuomari huomasi, mitä mä en ollut itse täällä autotallissa aikaisemmin huomannut. Ja tosiaan semmoinen pieni laturin vinkuna oli, ja se korjaantui sillä, että otettiin vanha maadotus, mikä oli yli 10 vuotta vanha. Otin sen pois kokonaan, hioin pellit taas uudestaan puhtaaksi, ja mä tein kokonaan uudestaan uuden kaapelin, uuden maakengän. Ja hyvin simppelillä jutulla, sanotaan 1,5 tuntia tunnin työllä, se ongelma on poissa, eli ei tule häiriöistä ottaa enää sen puolesta miinuksia. Mutta nyt on varmasti sääntöjen täyttävä asennus. Ja auto on suojattu huolellisesti sulakkeilla, niin se on se kaikkein tärkein asia itse asiassa, kun teette autohifiä, että aina sulake 20 cm päähän plus navasta. Siitä ei saa luistaa, ei ikinä. Jos luistatte siinä, niin voin takaa sen, että vakuutusyhtiö myös luistaa siinä korvauksessa, jos jotain tapahtuu. Pitäkää siitä huoli. Jes, se oli tämmönen jakso tällä kertaa. Ja se, että mitä seuraavaksi tehdään, niin homman nimi on se, että tuli pikkasen itsellekin yllärinä, että tähän Toyota Corolla T-Sporttiin pystyi vaihtaa Supran moottorin. Eli homman nimi on se, No niin, siinä tuli jakso pakettiin ja tämä jakso oli oikeastaan tässä. Se, että mitä seuraavaksi tehdään, kattohommat on käsitelty, ei siinä se kummallisempaa. Niin kaveri on ollut tietoinen asiasta, että T-Sportti Corollaan pystytään vaihtaa Supran moottori. ei toimi läpi ikin päivänä. Jes, tämä jakso oli tässä ja se, että mitä seuraavassa jaksossa tehdään, niin sitten taas jotain muuta. Katsotaan vähän, jos tuohon tunnin luokkaan pystyisi lähtemään. Se vaatii pienen moottorin remontin, eli moottori pitää vaihtaa. Niin katsotaan, mitä moottori tähän pystyisi laittamaan ja sitten siitä tunnin luokassa saisi vähän enemmän pointseja. Ja tässä voisi pikkuhiljaa laadukkailla työkalulla alkaa ruuvaa kansia pois. Mutta ei mitään, työiloa sinne kaikille talliin ja pitäkää hauska talvi kuule. Kyllä tää tästä menee.